7 rajalla toimintaansa aloittimies valtionhevonen Sinkula, jonka tehtävänä oli toimia Suomen hevosen jalostuksen keskuksena. Siitä saakka, jolla on tuotettu menestyksen kerran uusia Suomen hevosia. Tämän pitkän jalostuksen tuloksena on syntynyt muun muassa nyt areenalla esiintyvä Rosvo, hallisella Suomen hevosten koulumestari, mestaruusratsastajansa Laura Fontaanin kanssa. Ja siellä on irtissä. Kummani hei, kummani hei, kummani hei, Hevosopisto jatkaa tänä päivänä Itä- Suomen hevosjalostusta Siittolassa, joka toimii nyt hevosopiston oppilaiden oppimisympäristönä ja tuottaa erinomaisia opetushevosia. Mutta Teo, tuli mukaan tänne. Terve, kiva. Terve, säkin oot